Pit, moro. Mitä vitsi? Miksi tää on liian paljon työtä? What? Mitä vitsi? Oikeesti, mä voin niinku dipata sen tänne maitoon. Toi oikeesti näyttää siltä, että ihan kun mulle olisi kieltä. Toi näyttää siitä, että ihan kun mulla olisi liian paljon reikiä hampaissa. Häh? Mä menen pesee hampaat. Ei. Mä en mene pesee hampaat. Ilman mun kaveria. Mä tää pupuliini. Mutta tulee se. Se on leiket. Joo. Ja nyt koskaan heti on ampalla ja pesee hampaita. Koska mä oon niillä hyviä. No. Suuri on hyvä. No mä edes oikeesti. Niinku... Joo, mä juon tavallista maitoa. Tavallista maitoa. Ja mulla tulee heti semmonen kakkoshäiriö tilanne. Hän on kuvaan ihan vatkalla. Ja sen hampailla. Moi. Toi oikeesti sattuu kun mä oon kakalla.